pommi. Ottakas pommi. Ei jumalauta, pojat. Kuka se toinen alkaa hengi? Viin ei. Okei. Tämän takia meidän nimemme on Ryppyliiga. Vittu. Mistä se ampuu? Sieltä vaan. Ei sieltä, tosi vasen puolella. Sieltä. Mikä vittu sun poikan nimi on? Nimi. Älä ammusten. Mene. Tapa. Okei. Siellä se on. Se ampuu omaa. Se ampuu omaa tähän midiin. No mä kattelin, jos mä tuun hakee sieltä midistä. Vittu mikä beitti. Ei me kusetettiin sitä ihan täysiä. Hyvä Kimi. Ylävitonen, tuu tänne. Yes. Yes sir. Underi. Vitun paska sä tapoit sen. Vittu sä olet Kimi. Mitä? Niin no-scopeilla sen vittu paska sä tapoit sen. Mitä? Hyvä Petti. Teet yhden kaalilaatikon sinne, mistä hengit. Ai mitä kaalilaatikkoa? Siis. Defu. Nyt sinä saatana. Hei, mulla kitti on hiljaa. Tapas se. Sori. Tapas se. Ei. Det är en bock i postvakansen. Go B. Siihen jää ku tikku paskaa. Kitti. En hakenutkaan. Mistä sä tuot muhun damagea? Mitä vittua? Tieltä! Mene pois siitä! Matias! Mene pois! Mun friisas. Mene pois! Mun friisas. Mene pois! Mun friisas. Mun friisas, kato. Mun friisas. Two, three. Leevi. Miksi degradaan itseäsi tolleen, että sulla Steam vanha nimi on ollut silleen alhainen otus maassa mateleva? Sän emo-boy vittu. Ei, kun se oli silleen, kun me... Älä jauha vittu, älä jauha. Toi on olo bro, toi on olo. Ei me... Oh, Mitä? Tusekö sitä tein? Todella Miten hyvä niin, game. mitä mä teen? Miten niin, mitä mä teen? 1-5-0. Upsi. Mikä vitun defu se speechi? Veikkaat no aalla. Pommi jäi tänne. Ette muuten vaihda sitä mikä aalla. ei perkele! Ui! Hei, täällä on Nova! Näet sä Ivan? Hullu gameplay. Pysy siellä. Skibidi Vaadi game. pommia. Ui!
jauhupeli. Syöksy vittu Hanni. Pommi on siellä kiinni jo. Kanadatron sun syytä. Te olette turhia kaikki. Vittu sä olet Mitä tyhmä vittua lehmä. Roope tekee? Turpa kiinni. Piikka. Sä pääsit Tuntuu, sieltä. että se ei Sä et pääse Ketäs sieltä lähiä hengissä. nosees? Mä sanoin. Mä et pääs Miksi sinne. oot iso perseänä? Eikä ketään joka vois... Ala valo. No vittu, voi vittu. Missä päin ne siis nyt on niinku? Apsi tulee. Idissä ei vaan. Apsi tulee. Tulee midi Amir. Amir tulee midi. Jos kattoo sen miten mä Tässä on jätkä mun edessä. Niillä on Mietän Jos kattoo sen miten mä mie pärjää shotgunilla. Niin, jos kattoo sen miten mä katoin sitä Midi ja sen ihan mitä se oikeeta kattoo reunaa, mua. puske midi ihan oikeeta reunaa, puske midi ihan oikeeta. Jollakin niistä on. Mihin vittuun sä menet? Mä en rupenut puskea yhtään Jumalauta. mitään. Jos te pelaatte sitä banaania, pelatkaa kahdella. Yksi heittää sinne kauas flashyyn ja Haluatko se... pistää barnin takkaa ja toinen sitten seinään. okei. Heitä posa, takana. Älä peilännyt jos se vitu paskana. Ja sinne voitin avikkaa vastaan. Scoutilla. Taitaa olla äsken.